Tänään uusi aamu. Eilen oli merkkarit, vedettiin vähän pitkällä, tai mä vedin ainakin. Siinä on vähän klippi. Joo, mä vedin kytit kitiksen kävelen tälleen. Tässä on skootteri nykyään. Joo. Mut Anyways. Fuck motoskootti, mun mäntä ei oo vielä tullut. Vitun paskaa. Ilmoitukset tuli kaikki, tuli vittu. En mä tajuu vittu. Eräs TPR. Ei vai. Tuolla on TPR-pytty istu täällä hyllyllä. Ja mut hei, tässä on meidän raidit hei. Tässä on meikäläisen 89 TPR. Tässä on Muffen 91 RP. What? Teemu version. Joo. Siinä on, Siellä on TPR ja Siinä on- mäntä vittu. siinä on tää TPR-mäntä. Niin on. Mitä siinä kävi? Vittu, tulppa fucked up. Niin. Tulppa suuli. Tai räjähti. No tässä on tää pytty. Seuraava klippi Ihan on, kun prima. ollaan pyöräilässä. Mitä? Joo, seuraava klippi on, kun me ollaan pyöräilässä. No niin, nähdään. Tässä on tää mun 91 RT, tässä on tää 86 TPR, bro. Eikö se on 89? Häh? Se oli 89 TPR. 89, en mä muista. Eikö Liitankin? Ei, TPR. Raallille menossa, tossa noin. Joo. Vittu ei vielä Paljon kello? laskenut. En mä tiedä, jo lasken käydä. 6. Ai vittu. Noniin. Come on, kun nähdään raalit. Ilman mennään vittu merkkareen. Come on. Toinen ilta, Toinen ilta. ketis. Oi jaa, toinen ketis. Punainen ristinappas. Punainen risti nappas eikä poliisi. Ai jaa. Ja vielä lasu perässä. Mummot nappas. Tuliko se lasu? Mun mielestä oli lasu. Oliko se video? No missä me ollaan? Raallille just tultiin. Nää. Mitäs mä nyt tehdään? Aamu palaa. Fuck UPS. Fuck UPS, nyt mun postea. Mä joudun ajaa täällä paskalla. Ei toi oo paska. On se vittu paskaa, missä mun Se on mopo, kasi bro? targetti. Niin, mut sulla on 91 etalti. Iku RTS oli. Sweet ride, man. Voidaan vaan, Missä me ollaan? Isos puistossa toinen päivä. Timi, meneeks tää Vähän helpommin? paremmin. Iso puisto, day 2. Tänään mennään. Huomenna vielä kovempaa. Mun mäntä tuli. Se mäntä tuli. Polinin mä. Mikä mäntä? Ai liikapoliiseja. No niin, mitä tätä tapahtuu? Onks day 3? Day 3. Tänään on 4. päivä, mutta mulla on 3. päivä täällä. Ollaan Mäkkärin. Ai ja mitä Vilholle kävi? Ajaa. Fuck Kymenlaakson poliisit, etkä tääkin Vilhan vittu. Ihan turhaa. Siellä me Street Killers. Street Killers. Meikä. Joo, shoutout Teho, Juha ja Markkula. Imökkää paskaa, hyy helvetti. No niin, jatketaan puistosta tätä videoa. Jatketaan puistossa. No vittu, ollaan nyt herätty, kello on vittu 6 ja katsotaan lähteekö tää mun paskakasa käyntiin. Juu, tästä on tää mun paskakasa ja hieno auringon nousu tuolla hyvä tässä näyttää ja mennään vaikka ajelee pikku vähäksi aikaa tai niin. Vähäksi aikaa ajelee. Katsotaan tuleeko ilmalle tää porukkaa keulii tai jotain. Katsotaan lähteekö tää ihan tälleen käyntiin. No ainakin ihan cold starttihan tää on. Istun tänään pihalla koko aamun. No ei kyllä ihan lähtenyt tolleen. Vittu. Oi. Aha. Vittu, venatkaa nyt se. No niin, sää lähti käyntiin. Oli bensahana vaan pois päältä. Mennään säädetään vähän tyhjä käyntiin. Noin. No vittu jossain muut. Joo, oli bensahana vaan pois päältä. Juu, no se oli nyt siinä, hei. Tuolla on Volvo suora. Täällä on kisaukset käynnissä.
on leijoo puke pää. Nyt mestoit enitään, mua liian kauas ei näe. Ja ees oo ihan hyvä niin, tää ei maistuu niin hyvä kun tiedät, se ei oo mulle hyväksi. Se on mun slippo, kun se on se minkä sippo. Tänään mä tein just mitä dikkoon silleen. Yeah, näet kun sä käännät kotseesti. Eiks nyt foksi, on eri äijä kun aurinko laskee. Slaidaan missas toiseen. Vasulispullo kun heittelee femmat mun oikein. En oo tsekkoillut tuntein kelloa. Mä en oo vaan stressannimoisesti. Mut toisella toivoo, kyllä mä tiedän kun pitäis hoidoa. Ja mä näen ja siinä toivoo. Onko Batman kun yössä mä hoidon silleen. On fiis, nyt käy viikko ulkopuoli. Mitä teki jolle ja meni oman zoni. Viran blogin läpi rotsi pääli jo uuskuva. Keis jotain smooth, yläpuolella täys kuupa. Mulla makasi mun henki laittaa viikkoori. Jos on täys shori, se on ihan oma story. Venä yksin kämpil kyselee milloin tuu. Vaiks on silleen jo cool, ei voi jaksa kiinnostua. GG. GG vittu. Ei vitun. Niin vittu. Se on räjähtänyt koko vitun kampiakseli. Sanois midi, mutta se tieskin mitä teet. Laita mun silmille seili ja mä katon koko tilanteesti. Spirannut paikasta toiseen, on pysähtynyt et siirrän tos katseet teen, grämma mun luoda ja mee. Kello on fiis, nyt käy viikko alkapooni. Heitän deki jolle ja meen mun oman zoni. Viran blogin läpi rotsi pääli jo uuskuva. Keis jotain smooth, yläpuolen täys kuupa. Mulla matkasi mua niin laittaa viikkoori. Mus on täys shori, se on ihan oma story. Venä yksin kämpil kyselee milloin tuu. Vois on silleen jo cool, ei voi jaksa kiinnostua. Katun valojen alla, kun jatkolta takas mun talolle tallaa mun aivot sekaavat. Mä tahon niin paljon, sua tahot se sama ups. Mä en tarkoita pahaa, mut kaikki mun rahat mä kaadoin ne alas. Ja kaikki mun pajat mä laitoin ne palaa. Ja nyt mulla ei pysy vaan paikoillaan jalat täällä. Alkoi just sataa, ja fuck mulla on valkoiset lakostet jalas. Mä laitoin sen varaa, et ehkoisit ilmas mä alhautuu avaa. Mennään jos on story, mä pakoilen salaa. Ja jos oisin sä jo mä sanoisin samaa. Mut jos mä tuun halaa, niin paljon se maksaa. Mä pahoillaan, en mä voi pannu et palaa. Kumi on ihan löysä nyt. Bro, fucking löysä. Kova ääni ja kumi löysä. Ei järki. Joo, ei tässä menee järki. Meneekö järki? Menee järki, mä en ymmärrä. Mä soittan poliisit jo tänne. Joo. Opeta se. Opeta joo. Juuri nyt puolten kumin puhkia. Niin. Tuolla on kuu. Ja vittu niin iso. Mitäs Temi? Vähän puhkia tässä putsailen täällä näin. Jaa. Vessapaperi. Jaa. Joo. Jaa. No niin. Nyt ollaan renkaat haettu. Siinä on mun uusi kumi. Siinä on vähän puhkikumi. Siinä on meidän hieno husse. Siinä on Timppa Pro, Extase Pro mikä onkaan. Siinä on Jonne. Timppa 700 Pro. Alkoi maksaa, ei auttanut joten mä jatkoin vaan matkaa taas. Aalto ja kahlaa, alkois parkattu katoksen alle. Oot takas, kun välinä demonit tahtoo mus vallan niin korkealla. Nyt et mä katon niitä alas, ei väliä, mitä ne sanoo, se on sama nyt kello on. Eli nyt päästiin himaan ja tilanne on nyt tällainen, että se on niin kuin kumipuhki. Juu. Siinä on uusi kumi ja sit tuossa on vaan, mä otan toi katteet tosta noin, pistää tää myyntiin. Sitten on vähän isompaa pyörää hommata. Huhhuh. Mä en tiedä. Oli kiva päivä. Kumi palasi aika paljon tänään ja niin. Katsoo mitä ensi kerralle keksii video. Juu. Video on varmaan tässä niin. Heisson, moro.